No niin, moritonki. Se on tässä tapahtunut karu paluu arkeen. Tossa soitellut J&J Karaoke jätkien kanssa ja he on vähän ollut sitä mieltä, että tää mun meikäläisen transiitti. Niin nää kyljet on vähän liian valakoset, että heillä olisi nyt vähän teippiä tähän ransun kylkeen, niin mennäänpä nyt katsomaan, mitä ne jätkät saa aikaiseksi. Moro! Mitä äijä? Mitäs tässä viikon loppukohta pikkuhiljaa, kun saadaan sun teipit vielä paikalle? Yes, hieno. Mahtuuks tää tonne sisälle? Jos mahtuu, 2 metriä on korkeutta. Helposti. Helposti. Jää vielä varoja. Siinä on Jessen S4 Audi, eli soundchecki. Kyllä vaan V8 hörisee. I could give a fuck if I die today. If I'ma go out, it's my fucking way. At least I'll go out with some pride to my name. No niin, nyt ois ransussa teipit. Ai että, kiitos jätkät. Ihan mahtava homma. Tosiaan, J&J Karaoke Pirkkalasta, Pirkkalan keskustasta 2 kilometriä suurin piirtein tänne Linnakalliolle. Osoite löytyy netistä www.jgpirkkala.fi. Ei muuta kuin sieltä kaivamaan puhelinnumeroa ja soittamaan huoltofiksaus, teippaus. Sitä mitä täältä ei saa, niin ei tarvitse. Jes. Räntsilä kiittää ja kuittaa ja meikäläinen lähtee huomenna Seinäjoelle kuvailee SM Riftingiä. Se on moro! Oi voi, täällä tykkeet nousee kyllä. Toivottavasti myös siellä katsomon puolella, mutta on kyllä kovaa vaihtoa.